sitten saavuit teille lopultakin. Oh, olet kyllä hieman myöhässä. Olenko? Niin. Ja nyt minun nimeni on Merlin. Sano, kuka sinä olet. Nimeni on Arttu, mutta kaikki kutsuvat pojaksi. Oh. Kuinka hieno täytetty pöllö. Täytetty? Suonette anteeksi. Hän on elävä ja puhuu myös. Ja varmasti sivistyneemmin kuin sinä. No, Arkimedes on naulla. Tulehan, haluan, että tutustut vuorukaiseen. Hän on vain poika. Poika? Poika? En minä näe mitään poikaa. Olen pahoillani, että... Ei se mitään. Hän on vain yliherkkä. Yliherkkä? Hä? Kuka? Mitä? Ho! Mistä tiesit, että... Sen, että tulisit käymään. Katso, satun olemaan tietäjä, näkijä, ennustaja. Minulla on valta nähdä tulevaisuus vuosisatojen päähän. Olen jopa ollut siellä. Nähnyt kaiken tämän. Ne ovat vain kaavoja ja pienoismalleja. Tämä esimerkiksi on höyryllä käyvä veturi. Niin se menee. Aika hieno vai? Mutta ei sitä keksitä vielä satoihin vuosiin. Pystyt näkemään tapahtumat ennen aikojaan?